Morjesta! Tervetuloa meikämuttari uuteen videoon. Pömppis. Eli tässä videossa käydään läpi meikäläisen kaikki autot. Eli ensimmäinen auto oli, olin 18-vuotias, oli MK2 Jetta, 55 heppaa ja maksoi, mitähän se maksoi? 500 €. Se oli halpa ja hyvä. Se oli mulla puoli vuotta. Laseripeli, 1,3 litrainen bensa, 88 vuoden car. Oli minkä oli, se oli ensimmäinen auto ja se oli hienoa sinne supparit ja kaikki laittaa kiinni, niin se oli hieno ajella mikseen silleen näin poispäin. Number 2, BMW E46 328, 193 heppanen, 2,8 litrainen suorakuutonen, kemppi perällä ja se oli mulla varmaan 2 kuukautta alla ja se oli ihan hauska peli, sillä tuli suditeltu ja kaikkea, laitetaan tähän pätkä. Ja juu. Sillä meni muutamat kumit sileeksi. Suljetulla alueella tietenkin. Meksikossa. Kaunis pömpeli, eiks niin? Kaunis pömpeli on. Kattokaa tuolla. Joo, kaunis pömpeli. Ja sit mennään kolmanteen autoon. Niin kolmas auto oli Mitsubishi Galantti. Siitä meillä ei ole kuvaa. Eli tästä ei nyt hirveästi selitetä sitten ollenkaan. Käykää ite Googlasta kattoo. No ei oikeesti, laitetaan tähän joku mallikuva. Ehkä me löydä jostain siihen kuvan. Katsotaan, sitten on 2,4 litrainen, muistaakseni 140 heppaa. Jos on ihan väärässä on. Vittu sorsa. Onko se sorsa? No. Jorisa. Tää on nyt luontodokumentti. Ruvetaan kuvaa eläimiä, emme jaksa enää näitä autojuttuja. Sitten se Guatro. 4. auto, jolloin tuli ensimmäinen Mercedes-Benz. Parasta A-luokkaa. C180, 202 ja tähän jälleen kerran kuva. Ei sitä tarvi joka kerta sanoa, että tähän tulee kuva, kun se tulee automaattisesti. Toho. Noin. Siinä näette. Ja se oli semmonen, se oli siisti kun se tuli minulle, mutta minä olin nuori ja villi ja tyhmä ja vapaa ja kaikkea, niin sit se talvella vähän koki kovia kohtaloita, kun se tuolla penkoissa kävi ja semmoista. Auto! Pösö. Ei ollut pösö ikinä. Eikä tuu. Se on ranskalainen virhe. Tuolla saappi. Kuvaaksen perkele. Mennään nyt sitten 5. autoon, joka on ensimmäinen tai siis tämä, no on tossa, tai tää Original Pikkumersu 201. V201, 2-litrainen bensakone. Se oli ihan hieno. Kato, saappi tulee tänne. Kato. Noin. Ui jumaa. Siinä. Eli tuo 201 Mersu, se oli ihan siisti ja sieltä tuli hommattua tällaiset 5-puoliset kromiilipalla varustetut vanteet ja sitä meni peräpaskaksi tosta autosta ja sitten se piti hommata uusi perä tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta ja sitten kun se vaihdettiin ja näin poispäin, niin sitten sillä pääsi taas ajelemaan ja se oli varmaan kuukauden päivät rikki. Mutta muuten hyvä auto. Sekin tuli sitten myytyä 2 kuukauden jälkeen pois. Ei 3 kuukautta varmaan se oli mulla, vai 4. Mut niin, mutta eipä siitä sen kummempia selittelyjä. Ei se kaipaa kummempia selittelyjä. Ja sitten tulee klassinen Turbo Mersu. C220 S202 viritetty dieselimersu. Diesel Mercedes! Mercedes-Benz.
Farmariauto. Joo, tää oli vähän viritellympi ja tähän oli isompaa ahdinta laitettu ja isompaa kuuleria varmaan jostain Pilteemasta ja joku parempi kytkin vissiin siinä oli. Ainakin se kesti sen kaiken rääkkäämisen ja tääkin oli siisti niin kauan kun se kesti. Alkasi kansi siitä autosta ja minä myin sen pois, kun ei ollut paikkaa sellaisia remppoja tehdä ja täällä on hirveästi jotain önnimönniä siellä. Ja sitten mennään hienon siniseen C180 Mersuun ja näitä vitun C-sarjan virheitä meikäläisellä on ollut varmaan 7, että näitä nyt tulee tässä aika monta. Tää oli hauska semmonen kuminpolttovehjekemppi perällä varustettuna tietenkin. Tuohon tuli laikattua keula maahan, jouset paikallaan. On vielä tässä, niin ei lentänyt jousi päähän. Se olisi varmaan sattunut. Mutta ei siitäkään, se oli ihan siisti, mutta setä siniset päätti viedä siitä sitten kilvet ja se tuli sen takia sitten myytyä. Se ei poliisin mielestä ollut tieliikennekuntoinen vehe, vaikka minun mielestä siinä ei ollut mitään ongelmaa. Ei mitään. Ei siinä ollut kuin suora putki ja renkaat ihan kankailla takanta ja sitten tietenkin se laikkamadallus. Ei siitä sen enempiä. Ja seuraavaksi tullaan Audi, mutta siitä näette noin sekunnin päästä lisää. Ja sitten oli tämmönen Audi A6, 2,8 litrainen Quattro. Ja siinä oli heppoja. Vajaa 200. En tiedä. Ja Audi oli minulla varmaan 2 kuukautta ehkä. En mie muista enää mitään. Mä oon vanha mies. Ja se oli ihan hauska peli. Toimi aina, ei ollut mitään sellaista niin kuin ongelmaa. Ei se ikinä tien päälle jättänyt, mutta se oli ajettu aika paljon ja se oli automaattinen. Se oli vähän riski. Sillä oli ajettu vissiin 400 000 yli. Sitten mä vaihoin sen taas jälleen kerran tällaiseen C180 Mersuun päikseen. Tämmöiseen Farmari eli S202. Ja siinä oli, se oli semmonen luisupulkkapeli, kun talvi tuli ja näin poispäin. Niin piti saada joku talvipulkka, kun en halunnut nelivetoa Audilla luisutella. Ja sittenhän minä sain jostain tietää, että tästä Audista oli hajonnut tyyli laatikko vai kone. Se oli minulla joku kuukauden, ei varmaan sen enempää. Ja näin poispäin ja sitten se vaihtui yhteen Omegaan, mikä ei ikinä päässyt liikenteeseen ja siitä mulla ei ole mitään kuvaa. Enkä edes muista minkä kokoinen kone siinä oli, mutta olikohan 2,5, 2,6. Mut V6 moottori siinä oli, mutta mä muistan monilitrana se oli. Niin hankala nyt sanoa mikä se oli. Sitten tuli taas jälleen kerran tämänkin se Omegan jälkeen tällainen C180 202 Mersu. Näitä ei oo ollut hirveästi tässä vissiin niinku. Mut ei, käydään tääkin nyt läpi. Tossa oli sellaiset hirveät projektoriumpiot. Vitu mopo. Tuu tänne sanoo. No ei oikeesti. Se oli vitsihuumoria. Siinä oli tommoset hirvitysprojektoriumpiot ja toi oli taas tommonen talvipulkka paska laitos ja näin poispäin. Me maksoi sit 750 ja semmonen. Ja sitten tuli, se vaihtui itse asiassa päikseen. Vai maksoiks me vähän väliä siitä. Niin tuli tommonen taas tommonen 201 pikkumersu. Hei! Sama jätkä. Olikohan se 2 litrana? Muistaakseni oli tai 1,8. Voisi olla kojetillinen auto ja se oli minulla, oliko se 2-3 kuukautta muistaakseni. Sillä tuli ajeltua toi niinku lopputalvi kevääseen asti ja sit tuli sit se laitettua myyntiin taas kerran. Ja siitä sitten hieno aasisilta seuraavaa autoa itse asiassa, joka oli GTI Golfi. Tommonen
Volkswagen Golf GTI 1.8 Turbo. Siinä on semmonen 158 heppaa, hieno alustasarja ja kaikkea muuta hassun hauskaa. Se tuli hommattua semmoset autoja vitusti, mitä ne haluaa. Niin, tuli hommattua siis sellaiset 17-tuumaiset hienot alumiinivanteet ja ne näkyy siinä kuvassa, minkä minä tähän videoon laitan. Ne on just ne, mitkä siinä alla on. Ja näin poispäin, se oli ihan siisti peli ja näin poispäin, mutta ei sekään sitten kauan. Minä laitoin sen 1200 myyntiin. Silloin oli ajattu joku vajaa 400 000, niin eipä se hirveästi voinut sit pyytää rahulia. Ja sit sen tilalle tulikin tollanen ihan pommi BMW E39 170 heppanen 2,5 litrainen kutoskoneella tietenkin. Mä nyt tän... Ei tuo kestä toka. Paskamökki. Ja sitten tämän E39 jälkeen, kun sen sain myytyä pois, niin tuli tilalle semmonen 124 Mersu aivan tontissa. Mut siitä meillä ei ole kuvaa. Mut siitäpä ei oo oikeastaan muuta, automaatti 2 litrainen eteenpäin. Sitten tuli Passatti legendaarinen Pasuna 1,8 litrainen bensa manuaali. Ei mitään hajua hevosvoimista, mut mopo. Ja sitten tuli semmonen hieno talvirönttä C-Mersu 203 koriltaan. Kun tämä paskarönttä oli saatu pois jaloista, myytyä halvalla pois ja ryypätty kaikki rahat. No sitten tuli 2,2 litrainen Opel Omega sen tilalle. Maksoin siitä 800. Se oli semmonen 144 heppanen. Kitkalukko perällä. Ja sillä tuli sitten ajettua varmaan 4-5 kuukautta. Toimi aino, ei mitään. Aino, se söi aika paljon öljyä. Ei se niin vakavaksi ollut päässyt vielä. Se oli ajettu joku, en muista, vähän päälle 300 000 varmaan. Se oli, joo. Se oli ihan kiva auto. Sitten tuli sen tilalle taas Bemari, ei olisi ikinä pitänyt lähteä taaskaan Bemariin. Se osoittautui ihan paskakasaksi. Ja se tuli sitten hyvin äkkiä myytyy pois ja siitä nyt ei ole kuvaa tähän. Ja sitten kun se oltiin myyty, niin sitten tuli taas Mersu. Yllätyittekö? Minä en. Eli E290 turbodiesel Väyrynen. Se oli oikein hieno. Siinä oli 2 päivää leimalle aikaa, kun mä sen ostin. Mä ajattelin, että tää on hyvä sijoitus, koska ne on aika kalliissa hinnoissa. Ja no sieltä tuli sitten, siellä oli 3 ruostereikää. Ne hitsattiin umpeen. Sitten oli raidetangon pää ja takalta pitkittäistukivarsi piti vaihtaa. Ne kun oltiin taas vaihdettu, niin sitten leimalle ja kovaa ajoa. Ei ollut niissä mitään ongelmia sitten. Ja sillä ei tullut hirveän pitkään ajettua. Tuli se myytyy hyvällä hinnalla pois. Ja sitten sen tilalle tuli Väyrys Mersu. Ja siitä sekunnin päästä lisää. Pitää vaihtaa taas kuvakulma. Kameraneiti käskö. Pitää saatana siirrellä näitä autoja, perkele. Hiljaa. Perkele. Minä lähden Pohjois-Karjalaan. Vaihdan farkut verkkarihousuun. Kotiseudulle. Ykkönen silmää. Tänne näin minä ajan. Ehkä se on tässä ihan hyvä. Ja sitten ton E290 TDI tilalle tuli toi E320 neliveto Väyrynen. 224 heppaa muistaakseni. Avantgarde-varusteilla hienot nahkapenkit ja semmonen beige-sisusta. Vai beessi vai blössi vai mikä helvetti se. Kuitenkin vittu kerma. Vai kahvimaito. Onko se parempi? Sillä tuli ajettua sitten taas 5 kuukautta. Siinä oli hienot varusteet, kattoluukut ja kaiken maailman. Mä en edes muista puoliakaan mitä varusteita siinä oli, mutta siinä oli oikeasti niinku kaikki. Ainut mikä siitä puuttui, niin parkkitutkat. Korotettu tehtaalla
Taas lumihangessakin, jos halus. Ja kuulkaas, lapset rakkaat, meillä alkaa pikkuhiljaa käymään autot vähin. Tässä on nimittäin enää 3. Ja nyt päässään tähän ehkä sellaiseen niin kuin kaikista värikkäimpään autoon, eli S124 Mersu. Automaatti 2-litrainen, niin sanottu minttu. Ja tää oli meikäläisellä, mitähän tää oli? Ei tää kauaa ollut, kuukauden. Ei siinä ollut mitään syytä myös sitä, mutta se kyllästyi siihen, kun se on niin tehoton. Niin me halusin jotain, missä on enemmän tenkua. Ja se oli hieno, madallettu, käänti katseita, näin poispäin. Ei siinä muuta, siisti peli. Ja sitten hieno aasinsilta siihen, missä ollaan nytten. Mutta ei, tämä ei ole ainut saappi, mikä minulla on ollut. Tämän mukana tuli toinenkin saappi. Nimittäin kumpuja pärinää. Tossa. Siihen tuli. Eli Saab 93 NG-saappi. 2-litrainen turbo, 220 heppaa. Oli vissiin ohjelmoitu. Automaatti, hienoilla varusteilla, Vector Sport-varusteilla. Siinä oli joku urheilullinen alusta ja kaikkea tämmöistä hienoa puolenahkaa sisuustaa ja Cemmosta, mutta se vuoti vesipumpusta jäähdytin nestettä, niin se ei sitten kauan olla. Mä olin vähän ajeli sillä, kun se ei nostanut lämpöä. Nyt menee joku vittu paska silmään. Noniin. Niin. Tässä nyt oli nämä kaikki autot ja nyt ollaan tässä. Tää on se toinen saappi, mikä siinä tuli mukana. Ja tällä nyt ruisaillaan jonkun aikaa. Tää menee keskiviikkona katsastukseen, uusintakatsastukseen ja 4. kerta toden sanoo. Yleensä 3. kerta, mutta niin. Ja tää menee myös keskiviikkona käsijarruvajerien vaihtoon ja vetoakselin suojakumin vaihtoon, koska me ei jaksa enää itse ruveta tekemään niitä, kun meni pallo niin välästi vitun pitkää saatana se liian perseestä. No niin. Niin ja sit me vaihan seiskari ja jousen tähän. No niitä me onkin jo kertonut ja näin poispäin. Ja katsotaan meneekö katsastuksesta läpi keskiviikkona ja koitetaan kuvata siitä jotain pientä matskua seuraavaan videoon, mikä se nyt sitten ikinä on. Varmaan joku Saabin katsastusvideo, semmonen lyhykäinen katsastusvideo ja sitten käydään läpi, että ei vaan pitänyt käsijarru katsastuksessa kuitenkaan niin paljon kuin piti. Se oli 0, se ei parantunut oikeastaan yhtään. Mutta se kuitenkin, jos me vedän käsijarru, se jää mäkeen. Se ei valu, mikä on outo. Että onks katsastuslaitoksella vaan paskat laitteet? Oho. Ei mulla muuta tällä kertaa. Siinä oli kaikki meikäläisen autot, niitä oli 24 kappaletta. Niin, 24 autoa ollut. Tämä on 24. Ja ikä on 22 vuotta. Ja ihan 18-vuotiaana sain kortin, että joo, ei ollut poikkeusluvalla, että niin. Lähtien ei kai tässä sen kummempia. On ollut monta autoa ja jos tähän nyt voisi listata lemppariautoja, niin tämä on yksi kyllä lemppari, sitten Omega ja sitten varmaan se 201 Mersu ja sitten nelikko Väyrynen. Joo. Ja sitten se 290 TD. Ei mitään muuta kuin kohti uusia seikkailuja. Heippa!